Kampusluonnon monimuotoisuuden edistäminen on tärkeää yliopistolle sen takia, että me ollaan päätetty olla ympäristövastuullisia meidän työssä. Lapin yliopisto ja Suomen yliopistokiinteistöt ovat tehneet yhteistyötä muun muassa harjoittelukoululla toteutetussa linnunpönttöprojektissa. Hanna ehdotti, että tilataan linnunpöntöt harjoittelukoululta tehtäviksi ja se otettiin innolla vastaan, hommattiin puutavaraa ja levyä sinne. Ja pönttöjä tuli enemmän kuin tarpeeksi. Niitä on nyt levitelty kymmenkunta tänne ympäri yliopistoa ja nyt on ensimmäinen pesintä kesä menossa, että syksyllä nähdään, miten tämä on onnistunut. Yliopiston takapihalla on iso puistoalue ja siellä kulkee kaupunkilaistenkin paljon käyttämä polku, ulkoilupolku. Ja on tosi tärkeää, että yliopisto pitää huolta tästä puistoalueesta. Kampusalueelta, kun kaadetaan puita laho- tai myrskyvaurion vuoksi, niin niitä ei viedä pois, vaan tuonne metsään lahopuuaineeksi. Sitten täällä on paljon tämmöistä vierasperäistä lajiketta, mitä on istuteltu pihasuunnitelman mukaisesti, niin ne tullaan uusimaan. Seuraava yhteistyökohde voisi olla taiteiden opiskelijoiden kanssa innovoida ja rakennuttaa perhospuistoja ja lisäksi jopa suuriakin puisia taideteoksia, jotka jätetään lahoamaan tuonne metsään. Saadaan pian eliöstölle lisää elinvoimasta kasvutilaa. 10 vuoden kuluttua meillä on Lapin yliopiston kampus vihreä ja vehreä ja luontoarvot on erittäin tärkeitä.